Hyvää päivää. Nyt on kunnon talvikelit. Alkaa olla aika kylmää ainakin näin niin kuin eteläisen Suomen mittapuulla. Että nyt on -25, yöllä tulee vielä vähän kylmempää. Ja mä tulin telttailemaan ja pilkille tämmöiselle vähän syrjäisemmälle hiljaiselle järvelle omaan rauhaani tänne. Ja mä naulaan teltan tohon jäälle, laitan kamiinan tulille, saan telttaan semmoisen mukavan oleskelulämmön sinne ja siinä on hyvä viettää pitkää pimeätä keskitalven iltaa ja välillä vähän katsella tähtitaivasta ja semmoista. Ja huomenna sitten pilkitään ja katsotaan, että saisiko jotain kalaa tästä järvestä. Että mä oon saanut kesällä aika mukavia ahvenia tästä virvelillä ja nyt olisi toiveissa sama homma sitten tuolta jään alta pilkillä. Tervetuloa mukaan reissuun! Joo, päivä alkaa tässä jo taittua hämärän puolelle, mutta pääsin tuossa laskevan auringon valossa vielä tulemaan tänne. Todella hienon näköistä ja huominen päivä on myöskin aurinkoinen. Ei yhtään loskaa jäällä, todella hyvä. Saa teltan tähän jäälle, sit on takuu varmasti tasainen makuupaikka ja mä ajattelin vielä kairata vesireijän sinne teltan sisäpuolelle, niin saa suoraan sulan veden siitä. Mulla on suurin osa tavaroista niin kuin rinkassa täällä, vaikka ei sinällään tarvis, mutta kun se on vaan niin paljon helpompaa niin kuin autossa ja autosta pois niin kuin siirrellä niitä tavaroita, kun voi tuoda tyhjän ahkion ja kantaa repun selässä ja sillä lailla, että se täyteen pakatun ahkion kantaminen ei ole mikään niin kuin kauhean mukava hommeli.
eiköhän tässä nyt yhden yön pärjää. Nämä mun tiipiin pystytykset on aina vähän tämmösiä niinku satunnaisia. En ole koskaan vielä saanut semmoista täydellistä kartiota, mutta se johtuu kyllä osaksi siitä, että mä haluan aina tämän niinku harjan niin korkealle kuin vaan saa. Eli tää mun salko on niin pitkänä kuin mitä se menee. Ja siinä asennossa tämä kangas ei edes niinku asetu täydellisesti sillä lailla pinkeäksi, että se on suunniteltu jotenkin, niinku, että se olisi matalammalla se salko. Mutta kun mä oon aika pitkä ihminen ja mä istunkin aika niinku korkeana sillä lailla, niin mä tykkään mieluummin, että tässä tiipiissä on korkeutta kuin leveyttä. Se on niinku mulle parempi. Toi helma jää siis aina jostain kohtaa niinku löysäksi, mutta se on semmoista. Täällä on mun vesipaikka. Siitä vielä keskuslämmitys. Ton piipun käsittely on niin nokista hommaa, että mulla on tämmöiset rukkaset erikseen sitä varten. Joo, nyt on vähän ahdasta. Täällä on varmaan sitten mun oleskelutilani pikemminkin. Tämähän on tämmönen miniteltta, tämmönen hobittiteltta, mutta kyllä tää yhdelle riittää. Tää lämpee saman tien. Tää koko setti ei paina juuri mitään, oliko se 3 kiloa niin kuin kamiina ja kaikkia. Sillä lailla, että on tää niin kuin ahdas, mutta toisaalta sitten kuinka paljon sitä niin kuin tilaa sitten yhdelle ihmiselle loppujen lopuksi täytyy olla, niin se on aina semmoinen. Se pitäisi tietysti jokaisen itse määritellä, mutta mä oon kyllä ollut sillä ihan tyytyväinen tähän. Ja monenlaisissa olosuhteissa on ollut tämän teltan kanssa, että mulla on kova luottamus siihen, että tää kestää tuulet ja sateet ja muut, että ei ole mitään ongelmia ollut. Kuuluu semmoista puhinaa ja raskaita askeleita tuolta vastarannan metsästä. Toivottavasti se on vaan hirvi eikä unilta häiriintynyt karhu. Kuulin monta kertaa, ne ei voinut mitenkään erehtyä, että semmoiset niinku raskaat askeleet ja sitä matalaa puhinaa. Joo, mielikuvitushan lähtee helposti vähän laukalle noissa tommosissa tilanteissa, eikä siinä mitään, mutta joo, Pirkanmaallahan on kauhean vähän karhuja muutenkin ja sitten se todennäköisyys on vähäinen niiden näkemiselle, vaikka niitä olisi paljonkin ja sillä lailla, että se on semmoinen asia, ei niitä kauheasti kannata miettiä, mutta ei ne nyt mitään satuolentojakaan ole. Se olisi ihan kauhea tilanne, jos sattuisi törmäämään niin kuin vahingossa johonkin semmoiseen talvipesään tuolla mettässä kulkiessa talvella. Että en haluaisi olla siinä tilanteessa, mutta joo, eiköhän siellä nyt joku hirvi varmaan siellä tallusteli tai jotakin ja puhisi mennessään.
Jää pitää kauheita meteliä välillä. Kun on semmoisia räsäyksiä menee välillä niin kuin jäätä pitkin. Ei tämmöisellä pienellä järvellä ainakaan ole mitään riskiä niin kuin olla nyt, että jäätä on joku 20 senttiä. Siinähän rytisee, ei tosta jäästä kyllä vahingossa pääse läpi niin kuin mitenkään. Sitten vaan lämmitystä päälle. Mä laitan varmaan tänne kamiinan alle vielä jotkut klapit, että ne tukee Mulla on semmonen vanerilevy niin kuin alustaksi tälle, mutta mä en muistanut ottaa sitä mukaan. Pitää improvisoida. Joo, tällä hetkellä 26 astetta pakkasta. Mulla on tuolla Ahkion aisassa tai siinä vetovyössä mittari. Ja tämä on tietysti nyt niin kuin maaston alavin kohta täällä järven pinnan tasossa, että kaikki kosteus ja kylmin ilma on tietysti just täällä. Ja ilman lämmitettävää majoitetta en tulisi tämmöiseen paikkaan, mutta nyt kun on toi kamina tuossa lämmittämässä, niin ei mitään ongelmaa. Täällä teltan sisässä on mukavan lämpöstä ja mun toi vesireikä oli tietysti jäätynyt jo kiinni tossa, niin piti se avata uudestaan ja nyt voisi keittää kahvit ja laittaa ruokaa tulille tästä sitten. Ei tässä nyt oikein mitään ihmeellistä, tää on vähän semmoista ajanviettämistä sitten tästä eteenpäin, niin kun, että nyt kun kaikki on niin kun tehtynä ja laitettuna valmiiksi, niin mulla on tuossa peurapaisti, mä laitan sen kattilaan ja vähän kasviksia ja hauduttelen pitkään siitä ruuan vielä ja tähti taivas näyttää olevan aika komea tuolla ulkona ja sillä lailla. Aika hyvä homma. Just nyt kaikki on tosi hyvin. Täällä on mukavan lämpöistä teltassa ja kaikki on tosi hienosti. Joo, mulla on toi bensakeitinkin mukana, että voi keitellä tarvittaessa sitten kahvivesiä ja tämmöisiä vähän nopeammin tossa, että se kaminan päällä kiehuu kauhean hitaasti ja se on enemmänkin sitten sillä justiin, että jos haluaa niinku haudutella ruoan pidemmän kaavan mukaan, niin se soveltuu siihen hyvin, mutta ei oikein semmoiseen niinku veden nopeampaan kiehuttamiseen kyllä. Mä ostin kahvikaupasta tämmöistä kofeiinitonta kahvia, mikä tulee tämmöisessä riemunkirjavassa psykedeellisen näköisessä pakkauksessa. En tiedä onko mistään kotoisin, mutta ne suositteli tätä, niin annetaan tämmöiselle nyt mahdollisuus. Tuoksu ainakin on todella hyvä. Totuuden hetki kahville.
Aika hyvää. Tavallista kahvia, ei siis mitään niinku erityistä, niin kuin ei pitänyt ollakaan. Ihan hyvältä vaikuttaa. Joo, mulla olisi peuran ulkofilet tässä, niin tämä kuutioiksi kattilaan ja kypsymään hyväksi aikaa ja sitten vähän kasviksia perään sitten myöhemmin, niin semmonen niinku peruspata ruoka olisi tarkoitus tehdä tästä. Tämäkin aika jäässä nyt, mä sulatin tän kotona pakkasesta ennen lähtöä, mutta nyt on sen verran tiukka toi pakkanen, että kaikki jäätyy tosi nopeasti uudestaan. On tää onneksi ihan tällainen niin kuin leikattavissa ja ei siinä mitään. Tuosta ja sitten tämmönen lihafondi perään. Sitten vähän pippuria ja laakerinlehteä. Mä tein ehkä vähän kyseenalaisen teon. Mä lisäsin nuudeleita tähän, kun mä olin ajatellut tän ihan vaan semmosena lihakasvispatana, mutta se näytti niin pieneltä se määrä ja mulla on kauhean nälkä, niin mä lisäsin tuohon nuudeleita. Ei ole mikään ihan perinteisin ruoka toi tommonen riista nuudelipata, mutta semmonen tästä nyt kuitenkin tuli. No niin, eiköhän ne hauduttelut riitä. Kauhean nälkä. Pitää antaa tämän vähän jäähtyä, mutta pitää maistaa tästä pikkusen lihaa ensin, että tuliko mureeta. Ja tuli kyllä. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Tästä tuli ihan onnistunut ruoka. Huomenta. Yö meni ihan mukavasti. Jalat oli vähän kylmät ison osan yöstä, mutta ei liian. Nukuin ihan hyvin. Nyt on -28 ja aurinko nousee tuolla
Ai että on niin kauniin näköistä, kun auringonvalo osuu tonne maisemaan, tonne metsän reunaan. Todella kaunista ja talvisen näköistä. Tähän kylmään alkaa niin kuin tietyllä tavalla vähän tässä niin kuin turtua, tai aamulla kun nousi makuupussistakin, niin ei se sillä lailla niin kuin tuntunut kauhean pahalta. Ja sillä lailla, että alkaa jotenkin vähän niin kuin tottua kylmään, mutta kyllä kädet on niin kuin kylmät vähän väliä, että aina kun pitää koskea johonkin kylmään esineeseen, niin siinä tietysti tulee käsille kylmää. Mutta se nyt on vaan semmoista siis pintapuolista, eihän se mitään semmoista niinku paleltumista ole, vaan että niinku tuntuu kylmältä. Pientä nypyä oli heti tossa, mutta taisi olla niin pieni kala, että se ei saanut otettua sitä koko toukkasyöttiä, niin se kävi vaan näykkimässä sitten. Joo, kyllä on niin kylmä, että en mä täällä kauaa rupea kyllä seisoskelemaan, mutta mä poraan 2-3 reikää vähän eri paikkoihin ja kokeilen, että tulisiko joku kala. Tämä on nyt 3. kohta, tai niinku 3. reikä. Mä teen varmaan sillä lailla, kun mä siis poistun tästä sitten niinku tämän järven toiselle puolelle, niin mä otan tosta kaikki kamppeet mukaan ja poraan 2-3 reikää tossa matkan varrella ja kokeilen, mutta alkaa toi kylmä hiipiä sen verran jo puseroon tässä, että en aio seisoskella kyllä kauaa enää. Nyt alkaa tulla sen verran viileä tässä pönöttäessä, että mä luulen, että nämä pilkkimiset loppuu nyt tällä kertaa tähän. Kalaa ei tullut, mutta tää on kyllä ihan potentiaalinen kalajärvi, ei siinä mitään. Että ne on vaan kauhean passiivisia ne kalat tällä talvella ja pitää osua oikeaan paikkaan oikeaan aikaan. Ja olla paljon sinnikkäämpi ja käyttää paljon enemmän aikaa kuin mitä mä nyt käytin, mutta ihan hauskaa oli kumminkin kokeilla ja kairahan mulla oli joka tapauksessa mukana niin kuin vedenottamista varten, niin totta kai mä otin pilkinkin mukaan sitten ja toukat taskuun. Siimakin jäätyi ja sotkeentui. Voi mitä tunarointia. Sydäntalvella retkeily on vaan niin erilaista kesäkauteen verrattuna. Kesällä on tosi mukavaa, kun voi vaan istua alas kalliolle ja rauhoittua siihen ja antaa ajatusten lentää, mihin ne haluaa milloinkin lentää. Talvella kylmyys tekee helposti sen, että on vaikeampaa rentoutua, kun pitää pysyä liikkeessä koko ajan, ettei ala kylmettymään. Lämmin teltta on totta kai hieno juttu, mutta
kun on jo pitkän illan ajan kattonut sitä teltan seinää, niin ei viittisi enää päivällä kauheasti katsella sitä. Mutta eipä sitä osaa poiskaan pysyä retkiltä ja sopivilla varusteilla pärjää kyllä. Talvisessa metsässä ja jäätyneillä järvillä on tosi hienoa kulkea ja ihmetellä. Parhaassa tapauksessa saa ihailla iltaisin kirkasta tähtitaivasta tai revontulia ja auringonpaiste talvipäivänä nostattaa mielialaa väkisinkin. Ja ne kodin mukavuudet tuntuu sitten vielä paremmilta sen jälkeen, kun on nukkunut yön pakkasessa. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moikka!